Terve kaikille. Pitkästä aikaa. You're getting way too big for your boots. You're never too big for the boot. I got the big size toes on my feet. Your face ain't big for my boots. Ja nyt tulee My Day pitkästä aikaa, koska tulin juuri kotiin. Kello on nyt 3:30 aamuyöllä. Tulin vähän aikaa sitten kotiin, kävin nopeasti suihkussa. Ja oon menossa nukkumaan tästä pian. Ja mä lupasin tosi monelle, että heti kun mun toi yksi kouluprojekti on valmis, niin sit mä niinkään teen taas videoita. Ja nyt tosiaan just äsken palautin sen, tai muutama tunti sit palautin sen. Eli se on nyt ohi, niin ajattelin sitten nyt heti alkaa tekemään tämmöstä My Day-videota. Osaanko enää tehdä videoita? En varmaan. Laittelen tässä nyt tukkaa. Teen tämmösen pienen cocktailin, minkä heitän tänne tukkaan nyt. Elikkä eka laitan tämmöstä tän Sassoonin suihketta. Sitten laitan Sassoonin jotain tämmöstä kreemijuttua. Sitten laitan Aspe Perfect Ends Finish Care, muutama pumppaus. Sitten laitetaan Lux Oil Vellalta 4 pumppausta. Ja sitten laitetaan vielä Sebastian Dark Oil 3 pumppausta. Ja laitetaan vielä tästä Paul Mitchellin Smooth Super Skinny Serum 2,5 pumppausta. Laitetaan tälleen. Sekoitetaan kädessä. Näin. Ja sitten heitetään se tähän tukkaan. Mä tykkään jotenkin, menee tosi paljon helpommin, kun sekoittaa noi tolleen kädessä kerralla. 6 months later. Näin. Eli joo, tosiaan nyt on isoin kouluhamma tehty. Eli 2 koetta vielä ja sitten 2 vähän pienempää tämmöistä esitelmää. Ja nyt tosiaan sitten on kouluhommat siinä, mikä tarkoittaa tietysti sitä, että mulla on enemmän aikaa ja kiinnostusta. Tulee muutos, kesä tulee, mulla ei ole mitään tekemistä kesällä, paitsi tietysti duunia, mut sen voi hoitaa sitten myöhemmin. No ei. Mut siis ajattelin duunin ohella sitten niin läjätellä tänne videoita. En lupaa mitään, koska mun lupaukset ei ikinä pidä. Niin en halua sitten mennä lupailemaan mitään, ettei sitten tapahdu niin, että taaskaan ne ei toteudu ja taas petän lupaukseni, koska se ei ole kivaa meninkö kenellekään. Good morning! Määräsin äsken, tai no siis 1,5 tuntia sitten, upsis. Mä en jaksa nousta. Mitäs nyt hiljaa? Mutta tosiaan mun piti tänään olla asuntonäyttö, tai mun ja mun kavereilla piti olla. Mut se peruutu. Se on mitä olla illalla, tai no iltapäivällä, mutta se peruuntu. Niin mä en nyt tiedä, että mitä mä teen mun ajalla, koska ei mulla ole mitään tekemistä enää. Nyt hiljaa! Jumalauta. Niin, nyt tuli ilta vapaaksi, niin ajattelin, että mä laitoin just äsken töihin viestiä, että mä menen sitten töihin illaksi taas, että mun nyt pitää nousta. Kello on 10:30. Ei ole aikaa laiskottelulle. Nyt on tässä syönyt aamupalan ja tehnyt kaikkia. Mulla on tässä tyyliin oikeasti 40 minuuttia aikaa vaan. Tää meikki, mä en tiedä kerkeeks mä. Essence meikkivoidetta. Oi vittu. Laitan tähän sekaan vähän tätä LA Girl Pro Coverage, koska tää on vähän tummempaa ja tästä ei tuu niin kakkunaama.
ärsyttää. Mä laitoin äsken koitin näitä Essensen uusia, tai no ei uusia, mutta siis minulle uusia puutereita. Ja mä en jotenkin tykännyt. Mulla on sävy 10 ja 30. Tää 10 mä laitoin sitä niinku tohon silmien alle. Ja sitten tää 30 mä yritin laittaa niinku muualle naama, mutta se oli liian tumma. Vaikka toi 30 meikkivoide on niinku mulla liian vaalea nytte. Et mä en tiedä mikä niinku idea siinä on ja mikä logiikka. Ja kulmakarvoista oli tänään mustat. Jostain syystä, en tiedä minkä takia niistä tuli nyt mustat. Tai no siis käytin tätä, mutta tää ei mun mielestä... Annetaan black and brown. No ehkä sen takia, kun mä en yleensä käytä tää Colourpopin. Vois ostaa lisää näitä Colourpopin. Sitten kun mä saan rahaa. Glow Kitissä mä oon nyt tykännyt käyttää tätä tummin sävyä, kun sitä ei oikein voi niinku naamaan laittaa mä, koska mä oon niin vaalea. Niin olen tykännyt laittaa sitä luomelle. Mun pitäisi tosiaan olla 8-7 minuutin päästä pihalla. Arvatkaa, onnistuuko? Never. Olen ikinä ajoissa. Jotenkin se ei nyt tarttua sitä kulmaa. Jotenkin mene sinne. Pitääkö tässä alkaa sormettamaan? Näköjään. Sitten spreunaa tän Revolutionin tämmöstä vaan. Tulee pikkusen. Oh for fuck's sake. Do you wanna say hello? I was itching my chin, you can't do it. Can I video this? This is like behind the scenes. Are we gonna be in the background the whole time? Oh, I hate this song. Have they not got sushi here? Why do I have a different menu to you? No, no you haven't. Oh, no, that's more. No, that's more. Oh, yeah, yeah. My sweetheart. Where's the lunch? Why? Mä en tiedä yhtään mikä paikka tää on, mä en koskaan ollut täällä. Ja tää ei näytä hirveen hyvältä. I was saying something like, I'm like, have I missed, what are you doing? I don't know. Yeah, it's just so weird. And then he came back and said, no, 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 sorry, it wasn't WhatsApp, it was Tinder. I was like, okay. Jen, did you zoom in? Yeah. Mitä hittoo? Siis mä ostin niinku ruokaa, niinku tässä on tämä. Niinku, haluan lisää, ei tämä riitä meille. Ugly. Okay. Oh, but now I can't chew. Me saatiin ruuat. Yummy, yummy, yum. Thank you. Mä en tiedä yhtään mitä tässä on, mä vähän jännittää. Yeah, but normally she says like, ew. What? Because normally she says like, ew, that looks disgusting. How do you know I did not say ew in Finnish? Wow! I didn't. It looks alright, but I just don't know what's in it. I'm scared. Don't say it in English. Why did you not tell me? What's this? What? I didn't even. I didn't see it. It's it? Your fault. Oh yeah. A tradesman. I can't consider you as my friends anymore. The door's right there. Fuck off. Fuck off, Janet. Fuck her. So basically, mua sattuu ihan vitusti. Tää ruoka on niin tulista. Mä en koskaan ole näin isossa kivussa. Mun kieli sattuu, mun kurku sattuu, musta tuo mä kuolen. Onks mä kohti itkemään? Stop. It's so cool, like behind the scenes. You're gonna get filmed if you laugh. That's my punishment. But yeah. Punishment? Yeah, I'm gonna go punishment. Mä yritän syödä vielä, koska mulla on nälkä. Bye. Oh my god, seriously. Nyt on ruoka syöty. Yeah. Shut up! I was kind of like, who are you talking to? So to myself. The top. Look at that ass. Go! You know, this is my version of twerking. Should I show you? Go on then. Oh, I can't remember. How did I really do it? Far away, like... I did one! I did one! Heart.
Nice car though. Dimple, what is this? Dimple, thank you. You know that there's a scratch in your car here? Dimple, you've got oil here. Oh no, that's my temple. Why are you so busy? Oh, yeah. Temple oil. I have to take oil to the temple. To the gods. Lube. Yes, I'm. Mashallah. Should I dress in here? Because I just want to get it. Like. What? Keep it your dress. It's right in there. No, I know. But like, honestly, the fastest route. I don't know. Put the music on! More ideas. Oh, I like this. Sam, have you seen Jeffrey's and Manny collaboration? I hate it. I don't like it. It's lame. It's like predictable. I do like the packaging though. Yeah. Go on, lads. Mä tulin just kotiin. En mä mene kouluun, koska mä tajusin, että jos mä en kouluun, niin sit mä en kerkeä mennä töihin. Ja koulussa ei kuitenkaan enää tapahdu mitään, koska se on vähän niinku loppu jo. Tai silleen, että vaan puhutaan jotain tylsiä juttuja, niin ajattelin sitten, että skippaan sen ja tuun kotiin vähäksi aikaa chillaa, ennen kuin menen sitten töihin illaksi. Tosi painava tukka. Voisin ehkä suoristaa tämän. Glamorous. Voi vittu. Ah, toi palohälytön on mennyt muutaman kerran päälle, niin kuin olisiko hiljaa jo. En jaksa kuunnella. Olisi tosi ärsyttävää. Today's Glow on Essensen luomiväri sävyssä. The Grammy goes glammy. Ei jaksais mennä töihin. Rankkaa. Aina kun mä meikkaan kiireessä. Mitä menee tähän kuntoon. Niinkö... Tätä puuteria on niinkö joka paikassa, koska... Missä se on? Mä käyn tätä Airspun. Tää on paras puuteri ikinä. Saa Amazonista, maksaa joku 10. Niin käytän sitä, niin se menee sit niinkö joka puolelle. Mä voisin nyt chillata vähän aikaa. Mulla on tässä vielä joku tunti aikaa ennen kuin duuni alkaa, niin voisin vähän... ottaa lepiä tossa ja palaillaan. Onks tää slay make? Oliski. Ei olis pitää mennä sänkyyn makaamaan, koska mun pitää niinku vartin päästä olla töissä. Mä en jaksa nousta. Ja oikeesti. Mä en jaksa! Harmi kun mä en voi kuvata töissä. Se olisi hauskaa kuvata millaista siellä on. Kello on nyt 9:15. Mä tulin just kotiin. Ja raskas, sit mulla on huomenna 9:30. Normipäivä. Joo. Mennään. Ripset pois. Jotenkin niinku nukahdin. Menin tähän sängylle, olin vaan niinku puhelimella. Makoilin, niin sit vaan nukahdin. Kello on nyt jotain 1:30 yöllä. No, mun pitää mennä niinku 10:00 töihin, eli mun pitää olla siellä noin 8 tunnin päästä. Aattelinko vaan huomennakin? Ei mä nyt tietty sit saa unta. Mut joo, nähdään huomenna. Mä koitan tässä nyt nukahtaa pikaisesti ja mennä sitten töihin. 8. Bye! Mitä vittua mä tehdään? Oikeesti... Mä vittu. Mä jakson mun elämää. Kello on 8:50. Mulla alkaa 10:00 työt. Eli mulla on 45 minuuttia aikaa syödä. Tehdä kaikkia mennä vitun töihin. Miksi mä oon tämmönen? Ja tähän kello on 9:50. Mulla alkaa 10:00 työt. Ja mä oon vielä kotona. Kuin luusari oikeesti voi ihminen olla. Mä menen nyt. Heippa! Mä tulin just takaisin. Majoneesi.
Mä oon nyt meikannut. Ei vittu näytä niin hirveältä. Nyt ajattelin mennä ajoissa töihin kerrankin, jos kerkeän, en tiedä kerkeänkö. Mutta joo, vähän nyt töihin. Hei kaikki! Oh my god, natural contour, natural brows. Tulin just töistä kotiin. Ja nyt niinkin pitäisi alkaa niinkin laittautua, koska pitäisi olla niinkin nyt niinkin ulos ovesta. Ja mun pitää vielä tehdä tää silmämeikki. Mä en tiedä mitä siitä tulee, saa nähdä. Tässä nyt teen ja näytän sitten lopputuloksen, koska mun loppuu tästä kohta taas akkunen. Et joo. Mä oon nyt laittautunut. Ja mun tuli tämmönen. Tämmönen simple eye meikki. Ihan vitun ärsyttävää. Kello on nyt puoli 11. Ja mun pitää mennä tonne mun kaverin tyköön, niin aloittelee ja silleen hauskaa pidetään. Ja mä oon niinku lähössä. Sit se oli silleen, et ei sun kannata, et sä kerki olla täällä kuin vartin. Et ei sun kannata tulla, et me otetaan sut sit tästä kyytiin, kun me lähdetään täältä. Nyt mulla on tässä niinku joku vähän alle tunti aikaa niinku. Mulla ei mitään tekevistä. Asta, haluatko sanoa moi? Moi! Moi! Mä oon Asta. Mä oon 21-vuotias. Ja mä oon Naantalista kotosin. Joo. Aista vittu. Miuttelen nyt Astan kanssa puhelimessa. No mitä vittu mulla on tossakin? Mä oon ärsytä, kun mä en halus kiroilla näillä videoilla. No on tässä vielä 11,5 tuntia aikaa ennen kuin mulla on töitä. Hyvin kerkeä tekee vaikka mitä. Mä oon nyt Teemun ja sit yhden paskan YouTubettajan kanssa niin FaceTimeis. Ai mun pitää nyt mennä. Ciao! Mä tullut just kotiin. Kello on 4:14. Mulla on 10 töitä. Jos voisin kiroilla, niin voisin sanoa, että paskin ilta niinkö pitkään aikaan. Tai siis niinkö... Vihaan tämmösiä iltoja. Niinkö silleen, että tulee kotiin. On silleen niinkö, että kannattiko mennä? Ei kannattanut niinkö ollenkaan. Niinkö ei olisi kannattanut mennä. Asuttaa tämmöisistä pikkubaareista. Tai tämmöisistä... Siis sanon nyt suoraan homopiireissä. Tämmönen, että kaikki tuntee vitun kaikki tuntee toisensa. Kaikki on ollut suhteessa toistensa kanssa, kun ne on niin pienet ne piirit. Niin, oltiin baarissa ja sitten mun kaverin poikaystävän eksä oli siellä. Niiltä oli sitten joku riita. Ja sitten jossain vaiheessa siellä hävisi kenkä ja puhelin. Niin sitten se loppui yö, meni sitten siinä, että me etettiin sitä sen puhelinta. Ja mä olin sillä, että en jaksa etsiä jotain puhelinta jostain lattialta. Niin mä haluan tanssia tulla vaikka kuin mun hyvää laulua. Mä olin sillä, että mä oon tullut tänne pitää hauskaa, mä oon tanssia. Mä ymmärrän, että jos sun puhelin on hävinnyt, niin sä haluat löytää sen. Mut pidä huoli omissa tavaroista. Ja ala ajautua tappeluihin. Mä en kestä semmosia ihmisiä, jotka aina ajautuu tappeluihin. Baarissa. Niin kuin, ei siinä mitään järkeä. Sitten mä lähdin sieltä. Mä oon nyt tosi onneksi. Mä menin yhden jätkän luo. Ja se oli tän illan ehkä suurin virhe. Täältä mä näytän ilman meikkiä. Tässä on The Real Santeri. Menin sen miehen luo. Sitten mä yritin niin kuin jutella ja kehittää niin kuin keskustelua hänen kanssaan. Ja sit se oli silleen, että tää on nyt vähän kiusallista, että sä kyselet liikaa. Mä oon silleen, että miten niin, että mä niin kuin yritän niin kuin jutella sun kanssa. Niin kuin ja mulla olisi niinkö, ensinnäkin mulla olisiko ollenkaan pitänyt mennä sinne, niinkö yhtään ei olisi pitänyt mennä sinne. Ja sit siinä vaiheessa mulla olisi pitänyt lähteä sieltä vaan. Mut sit mä olin silleen, no katsotaan tää nyt loppuun. No, ei sit tullut mitään, sit se oli silleen, että ehkä sun on parempi lähteä. Mä olisin, että joo, okei. Hyväksi käytetty olo tuli. Ehkä mä olisin varoittava esimerkki, että lapset älkää käyttäkö alkoholia. Tai silleen, niin jos käytätte, niin käyttäkää niin varoen ja silleen, että niin
Sillä, että miettikää, että miten käytätte, koska oikeasti se vaikuttaa niin paljon teidän arviointikykyyn ja arvostelukykyyn ja siihen, että miten, mitä te teette. Se muuttaa niin paljon käyttäytymistä. En mä ikin selvinpäin tekisi tuommoista, että mä jonkun random ihmisen kotiin menen johonkin 15 minuutin automatkan päähän. Siellä niin kuin haloo. Koska mulla olisi voinut ihan käydä mitä vaan, onneksi se ei käynyt. Tämmöistä elämä on. Virheistä oppii. Hyvää yötä. I'm not happy. Kello on 9. Joulun töitä 10:00, niin kuin olen sanonut varmaan miljoona kertaa. Mut mun täytyy alkaa nyt tässä näin hommiin ja mennä teihin. Jaksaa oikeesti. Mä tulin tässä nyt kotiin, kello on nyt 2. Tauolle ja I'm not feeling really well. Olisin tämmöisin päivin mä aina mietin, että olisipa kiva olla niin kuin normaali ihminen, koska mua haittaa silloin, jos ihmiset, silloin kun mulla on meikkiä ja mä oon niin kuin on point, vaan en oo krapulassa, mulla on kaikki hyvin, niin silloin mua ei haittaa, jos ihmiset kattoo. Saa kattoo, saa puhua, ja mä oon tottunut siihen, mut silloin kun mulla on vitun paha olo, väsyttää, näytän täältä, näytän ihan hirveeltä. Ja muutenkaan ei ole niin mikään paras olo tänne viimeisen jälkeen, niin, niin silloin oikeesti niin ei jaksaisi sitä. Vai silloin mä niin ei jaksaisi sitä, että aina niin kuin, että joka toinen asia, koska mäkin on kassalla, niin totta kai mä oon siinä niin esillä. Niin se on tosi raskasta välillä, niin kuin, että kun tietää, että ihmiset puhuu ja katsoo ja sen niin näkee niin helposti. Kun, niin, että niin et ihmiset kattoo. Sille ei kato silleen vaan, että aah, joo, ihminen. Vaan ei, ne kattoo silleen, että kyllä se niin huomaa, että ihmiset, niin että eka joku kattoo se näin, sit se kuiskaa sen kaverille jotain, ja sit ne molemmat kattoo näin. Niin kyllä se, niin se on obvious, se on itsestäänselvää. Silloin kun ei ole paras olo niin muutenkaan, niin silloin ei vaan niin jaksaisi. Tai silleen, niin että antakaa mun olla. Mä en halua mennä takaisin teihin. Mut joo, tosiaan on nyt tässä sitten taas menossa takaisin teihin, että on varmaan tosi hyvä vaidei tää. Kyllä mä pärjään. Olipas päivä. Joo, tulin tosiaan äsken himaa. Mä lopetan tän nyt tähän, koska mä en literally nyt suihkuun ja nukkumaan. Niin. Toivottavasti piditte tästä. Näitä on ainakin toivottu multa, näitä maideita. Että toivottavasti tämä nyt sitten tämä 3 päivän räjähdys. Eiku? Onks tää torstai jo? 3 päivän räjähdys sitten tähän, että toivottavasti piditte. Laittakaa peukkuu ylös tai alas, jos haluatte. Ihan sama mulle. Laittakaa kommentteja. Semmosta. Nähdään. Nähdään ensi videossa, kun tulette takaisin partysin maailmaan. Bye. Miksi mulla on aina pahoisi? Moikka! Miksi mulla on mitään omaa lopetusta? Mä suosin sillä vaan, että tälle. Heippa! I just wanna fuck with you. I know you want to. I just wanna fuck with you.